No niin, eli 2014 tehtiin sukupolvenvaihdos. Eli sitä ennen oli isä ja setä pitänyt yhtymänä tätä tilaa. Ja sitten minä rupesin isännäksi ja isä jäi mulle vielä töihin sitten jatkamaan, kun ei vielä eläkkeelle ollut assieta. Ja no siinä katsottiin, että mitä sitä ruvettiin tekemään. Ja pikkusen koetettiin saada niin paljon litroja vanhasta navetasta, kun oli yleensä mahdollista. Ja tuota, samalla sonneja kasvatettiin siinä ja sitten alkoi miettimässä, no en varmaan, minä en jää tästä nykyistä navetasta eläkkeelle, että jotakin pitäisi tehdä. Ja nyt olisi sitten tarkoitus ensi kesänä rakentaa uusi navetta lehmille, että siirryttäisiin robottilypsyyn. Ja koitettu koko ajan ennakkoon peltoa hommata ja laittaa kasvukuntoon, että olisi sitten millä ruokkia se uusi karjamäärä.